No niin, täällä sitä taas mennään. Me ollaan Thaimaassa Koh Samuilla ja tekemässä juttua myanmarilaisista siirtotyöläisistä. Viimeksi käytiin slummissa ja nyt yritetään päästä käymään rakennustyömaalla. Matkalla me pysähdytään talolla, jossa asuu 5 siskosta ja 8-kuukautinen vauva. Käy ilmi, että yhtä naista lukuun ottamatta kaikki on tällä hetkellä työttöminä. Entinen työnantaja ei ollut maksanut heille palkkaa ja he päätti karata sieltä pois. Tähän aikaan päivästä siirtotyöläisten asuinalue on tyhjillään, koska kaikki on töissä viereisellä rakennustyömaalla. Siellä me tavataan nainen, joka ei uskalla puhua meille, koska pomo valvoo häntä valvontakameran kautta. Pelko liittyy myös siihen, että hän ei saisi pitää taukoa. Yllättäen meidän seuraan liittyy Koh Hun-niminen mies, joka on ollut viikon sairaana. Sairauspäiviltä hän ei saa palkkaa lainkaan. Normaalisti palkka on 470 batia eli 13,40 € päivässä. Koh Hunin poika on tehdastyössä Bangkokissa, vaimo ja tyttäret rakennuksilla täällä Samuilla. Perhe saapui maahan keväällä 2021, kun sotilasjunta otti Myanmarissa vallan. Vaikka työnantaja järjestää siirtotyöläisille majoituksen, olosuhteet on silmin nähden epäinhimilliset ja hygienia puutteellista. Tutkitusti erityisesti naiset kokee näissä yhteisöissä turvattomuutta. Passit on työnantajan hallussa ja työlupa sitoo työntekijät yhteen työnantajaan. Työpaikan vaihtaminen on kallista ja vaikeaa. Huomattiin, että Koh Hunin työpaidan rintapielessä lukee sanat Enjoy Samui, nauti Samuista. Pääteltiin, että viesti on varmaan suunnattu ihan joillekin muille kuin 7 päivää viikossa rakennuksella raataville siirtotyöläisille.